Terve ja tervetuloa mukaan kuuntelemaan Tuulen kuisketta tunteella. Tänään mä ajattelin jakaa teille yhden mun lempijutun näin talvella, joka auttaa tosi paljon mua tasapainottaa omaa hermostoa ja ylivireystilaa, nimittäin villasukkakävely. Tuuhan mukaan. Villasukkakävely on kyllä mulle semmonen hyvä ja maadottava keino. Itse asiassa varsinkin jos on mieli täynnä huolia tai ajatuksia, niin kun laittaa muutamat villasukat päällekkäin jalkaan ja lähtee tänne ulos vähän kävelemään lumeen, niin se aika tehokkaasti tasapainottaa ja rauhoittaa ainakin mun oloa. Tässä tulee aika hyvin jalkapohjien kautta aistiminen, eli kun keskittyy tähän, että mitä siellä jalkapohjissa tuntee, niin tämä palauttaa aika hyvin tähän hetkeen ja tähän päivään pois sieltä pään sisäisistä ajatuksista ja huolimyllyistä. Itse käytän 3 tai 4 villasukkaa päällekkäin ja se on ollut mulle semmonen hyvä ja riittävä, eli villahan aika hyvin lämpöä sieltä eristää. Eilen tosiaan oli pluskeli ja tänään on -10 astetta pakkasta. Ja tää hanki on täällä kyllä saanut tämmösen jääpeitteen. Eli täällä on ihan tässä hangen pinnassa tämmönen sentin kerros tämmöstä jäätä. Tää on aika kaunis ja hieno tämäkin. Jos olet vyöhyketerapiaan vaikka tutustunut, niin siellähän on jalkapohjissa niin huomioidaan, että sieltä löytyy paljon niin heijasteita, jotka vaikuttaa koko kehoon. Niin tässä kyllä jalkapohjat saa hyvin aktivointia. Kesällä paljain varpain kävely on kyllä kans tosi hyvää koko terveydelle ja hyvinvoinnille. Itse asiassa noihin sensomotorisiin reflekseihinkin liittyen, kun teen tosiaan sensomotorisia valmennuksia, niin meillähän on aika paljon myös jalkapohjiin liittyviä refleksejä, jotka siellä vaikuttaa. Babinskia ja FTGtä tai muita jalkapohjan refleksejä. Ja tämmönen, kun kävellään ilman kenkiä, eli on jalkapohja mukautuu ja muotoutuu tuonne maaston mukaan, niin se vaikuttaa ihan koko meidän kehoon. Eli se rentouttaa ja auttaa tällä tavalla myös sitä hermostoa rauhoittumaan. Mutta ennen kaikkea onhan tää myös sitä semmoista taas sitä aistimista ja pysähtymistä, läsnäoloa, sitä kiireen selättämistä. Mä suosittelen kokeilemaan. Aurinko sieltä yrittää tulla jo meidän näkyville. Ja
on taas tämmönen aika kirpeä pakkassää. Nyt enää villasukat kuivumaan ja voisin ehkä ottaa kupin lämmintä teetä. Kiitos kun olit mukana ja nähdään taas. Moikka!